No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin kysyä teiltä tämmösen kysymyksen, että odotatteko te pelastajaa? Ja mä oon miettinyt sitä, että kun täällä modernissa maailmassa monesti sanotaan tälleen, että ei kukaan toinen tuu sua pelastaa, että sun pitää itse pelastaa itses. Niin mä oon miettinyt sitä, että tarkoittaako tää sit sitä, että kukaan ei oikeesti ole onnistunut pelastaa itseään. Koska yleensähän voisi ajatella silleen, että jos meillä olisi vaikka semmonen niinku pelastusvene, ja sit joku onnistuu kiipeä sinne niinku kyytiin, niin onko tää elämä vähän niinku sellaista, että sit kukaan ei ole oikeesti pystynyt kiipeä sinne pelastusveneeseen. Tai jos kysymys olisi jostain saaresta, jonne ihmiset yrittää niinku uida. Kukaan ei ole oikeesti ikinä päässyt sinne. Eli onko periaatteessa kaikki sellaisia sit, jotka on niinku niin sanotusti hukassa? Tää on hyvä kysymys. Tää on hyvä kysymys, ja mä itse oon kokenut vähän tälleen elämästä. Et se, että miksi kukaan toinen ei tuu sua pelastaa, niin johtuu siitä, että kukaan toinen ei ole kykenyt pelastamaan itteensä. Eli toisin sanoen, mä kuitenkin koen silleen, että elämässä on sellaisia niinku pelastajia. Ja mä en niinku puhu tässä mistään hengenpelastajista, mä en puhu mistään sellaisista, siis mä en puhu tästä tällaisesta, vaan mä puhun ihmisistä, jotka niinku periaatteessa niinku tulee sun luokse jossakin tilanteessa, missä sä olet. Ja sit ne niinku näyttää sulle jotain silleen sun elämästä, joka voi aiheuttaa radikaaleja niinku muutoksia pitkän ajan kuluessa. Silleen, että ne niinku periaatteessa sysää sut jollekin uudelle reitille. Tämmöisiä ihmisiä on, ja mä itse koen, että tää on niinku pelastamista. Ei tää oo mitään muut kuin pelastamista. Ja silleen, käytännössä mä ajattelen tälle, elikkä onks pelastaminen sit niinku mahdollista? Niinku, että miten tätä sit niinku vois niinku tehdä? Et jos sä haluat olla niinku pelastaja, niin miten tätä vois sit niinku tehdä? Niin tää lähtee niinku näkemisestä. Et jos sä haluat olla pelastaja, niin tää ei lähde siitä, että et sulla on vitu paljon rahaa pankkitilillä. Vaan se lähtee siitä, että sä niinku näet. Et okei, tässä on tää ihminen. Tässä on tää ihmisen käyttäytyminen. Silleen. Onko tähän olemassa mitään reittiä? Että mitä reittiä pitkin tämä ihminen voisi pelastua? Ja silleen. Niin, jos kysymys esimerkiksi on niinku, vaikka jostain päihteiden käytöstä, niin jos sanotaan silleen, että kukaan toinen ihminen ei voi pelastaa sua päihteiden käytöstä, niin se on ihan totta. Mutta siis se, että joku toinen ihminen voi kuitenkin niinku siinä vaiheessa, kun sä oot päättänyt, että hän on niinku loputtava, niin voi periaatteessa näyttää sulle jonkun vaihtoehtoisen niinku reitin tai tavan niinku elää ylipäätänsä. Tää on pelastamista kanssa. Eli mä itse kyllä koen silleen, että kyllä ihmiset voi pelastaa toisiaan. Mutta se ei ole niinku suoranaisesti sellaista, että joku välttämättä niinku, tulisi niinku, tiedätkö, niinku, tekohengittämään sua. Se ei välttämättä ole sellaista. Eli yleensä se on silleen, että siinä vaiheessa, jos pitää pelastaa sille fyysisesti jostain, niin sit siinä vaiheessa tilanne on liian myöhäistä niinku, tämmöisille oikeille pelastajille. Mutta jos ajatellaan, niin mä keksin tämmöisen esimerkin, että on semmoinen jäbä, joka joka viikonloppu niin aina samaan jokeen, niin meinaa hukkuu sinne joka vitu viikonloppu. Siitä on tullut melkein semmoinen rutiini. Niille tyypeille, jotka tulee aina katsomaan sitä sinne, että no niin, nyt se jäbä taas hukku sinne ja sinne soittaa aina hätäkeskukseen. Aina tulee samat jäbät hätäkeskuksesta, aina pelastaa sen sieltä. Aina sanovat silleen, että älä saatana mene sinne,
Älä saatana mene sinne, kun sä taas aina hukut sinne. Mut sit joku viikonloppu, kun se menee tekee se saman rituaalin taas sinne ja kaikki ne katsojat on taas tullut sinne paikalle, niin yhtäkkiä se ei hukukaan sinne, vaan sit se vaan niinku kävelee siinä niinku veden päällä silleen. Ja sit kun se kävelee siinä veden päällä, niin sit sieltä vedestä nousee sellainen vitullinen monsteri. Ja sit sillä monsterilla on semmonen ihan vitullinen miekka kädessä. Ja sit se jäbä, niin kun se monsteri hyökkää sieltä niinku niiden ihmisten kimppuun, jotka tuli vaan kattoo sitä rituaalia sinne, niin sit se jäbä kampittaa sen monsterin silleen, ja sit se monsteri vetää niinku lipat siinä, ja sit se kaatuu siihen, niinku about siihen, missä rituaalin katsojat sit on. Ja taju lähtee siltä monsterilta sit siinä. Ja sit nää lainvalvojat heittää vähän pippurisumutetta siihen ja vähän paukuttaa sitä Glock-pistoleillaan ja näin. Ja tätä kautta nämä pelastuivat, nämä jotka tulivat katsomaan tätä hukkumisrituaalia sinne. Ja näin. Ja sitä kautta se pelasti ne ihmiset. Niin eihän tämmöstä joka päivä käy, mutta kyllä tälleen aina välillä käy. Niin, kyllä mä uskon tähän pelastamiseen. Tää on ihan niinku mahdollista. Se, että mistä mulle tuli tää mieleen, niin no tää on tullut mulle mieleen monista asioista. Mutta on sellainen, mä muistan sitä testamentin lyriksis laulettiin silleen, että save us with a reason. Niin mä kelasin sitä, että pelastaminen ei ole oikeasti niin yksinkertaista kuin voisi niinku olettaa. Että on monia asioita, joita tekemällä voi pelastaa niinku ihmisiä. Tämä asenne, että kukaan ei voi sua pelastaa, niin on sellainen ajattelutapa, joka perustuu siihen niinku antamis-ottamis-juttuun. Jos se, mitä sä annat ja se, mitä sä otat, on just sitä, mitä sä annat ja mitä sä otat. Mut sit tämä pelastaminen on sellaista, että se mitä sä otat ja se mitä sä annat, niin se voi muuttua joksikin ihan muuksi kuin mitä se on. Eli se voi olla jotain ihan muuta kuin mitä se on, se että millä se toinen ihminen pelastaa sen. Mutta sä oot silti niinku tehnyt jotain, jonka avulla se toinen ihminen on tavallaan pystynyt pelastamaan itsensä. Eli tätä on pelastaminen, ja tämä on mahdollista. Mä niin kuin uskon tähän, ja mä oon nähnyt tätä. Tätä tapahtuu joka päivä, ja tämä on niin kuin se, että mitä Raamattu meille oikeasti opettaa. Ja se on just se, että jos Jeesus pelastaa sut, niin sen kautta sä opit pelastamaan ihmisiä just tälleen. Tämä on tulevaisuutta. Mutta joo, kiitos, että katselitte.